Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille, hyvät ystävät, ja oikein hyvää sunnuntai-iltapäivää. Ja kiitoksia, kun kutsuitte tänne Lohjalle. Tässä nimenomaisessa salissa, tässä temppelissä, olen tainnut olla 8 tai 9 vuotta sitten, joten korkea aikakin tulla tänne takaisin. Aika, jota elämme, on tavattoman mielenkiintoista, ja varmasti te kaikki odotatte jotakin ajankohtaisten asioiden perkaamista, mitä on nyt viime viikon aikana tapahtunut, ja niistä enemmän käsittelen tuossa toisessa osiossa. Mutta noin vihjeksi voin sanoa teille, itse olen näissä profeetallisissa tutkimustehtävissä ollut lähes 45 vuotta. Olen käynyt läpi tätä Israelin Jerusalemiin liittyvää historiaa sen eri puolilta, niin eskatologian, siis toteutumattomien profetioiden näköalalta, kuin monelta muutakin. Ja voin sanoa, että yli 20 vuoteen ei ole tapahtunut niin merkittäviä asioita kuin tapahtui muutamia päiviä sitten. Ne avasivat aivan uusia näköaloja, sellaisia, joita toki jotkut kanssani ovat varmasti odottaneet ja ajatelleet, että näinkin se voisi kehittyä. Mutta nyt yhtäkkiä tämä kaikki tavallaan kulminoitui yhteen ilmoitukseen Yhdysvaltain presidentin taholta, joka todellakin loi aivan uudet asetelmat koko tähän nykyiseen ja vielä tulevaan Israelin ja Lähi-idän kuvioon. Eikä todellakaan pelkästään siis puhuta Israelista ja Jerusalemista, jotka itse asiassa ovat tuossa kokonaiskuviossa ehkä hieman vähemmin painotteisia kuin ne, mitä liittyvät Israelin ulkopuolisiin tekijöihin. On todella hämmästyttävää, että niihin on reagoitu näin voimakkaasti. Se on jotenkin tavallaan luo minulle sellaisen mielikuvan, että puhuvatko nämä ihmiset nyt kaikki asioista, jotka he todella, joiden syyt ja seuraukset he todella tietävät ja ymmärtävät, koska mitään salaisuuksia ei ole, mitä olisi paljastettu. Ei ole mitään sellaista uutta, mikä yhtäkkiä nyt oli, tai uusi ilmoitus, joka toisi jostakin jotakin sellaista uutta, mitä ei aikaisemmin ole jo ilmoitettu. Mutta se, että nämä asetelmat, lukko tavallaan aukesi ja päästi tuon Pandoran lippaan seljälleen ja sitä kautta sitten näitä tapahtumia lähtee varmasti vielä voimakkaamminkin eskaloitumaan. Mutta niihin palaamme tuossa toisessa osiossa. Se, mikä mun sydämelläni on nyt, on yksi sana, joka meidän kaikkien mielessä on ollut varmasti monen päivän ja ehkä kauemminkin, on itsenäisyys. Mehän olemme saaneet ilon, kunnian ja armon oikeastaan viettää maamme 100-vuotista itsenäisyyden päivää. Ja kumpa sille osattaisiin antaa se oikea arvo, mikä sille kuuluu. Itse olen sota-ajan lapsi ja tietenkään en niistä asioista juurikaan muista, mutta hyvin selvillä, mitä juuri sen jälkeen, millaiset olot Suomessa oli vielä vuosikymmenien ajan. Ja nyt kun meillä Suomessa menee paremmin, näyttää siltä, että mitä paremmin meillä menee, sitä helpommin me myös hylkäämme ja unohdamme hänet, jonka ansiosta tämä kaikki tapahtuu. Kun meillä oli vaikeaa talvisodan päivinä, meidän maamme valtionpäämies rukoili avoimesti Jumalaa, hän rukoili Jeesusta, auta, vapahtaja meitä, varjele meitä siitä, mikä meitä uhkaa. Ja hän kuuli rukouksen. Tänään näinä viime vuosina, jos tasavallan päämies uuden vuoden puheessaan toivottaa Jumalan siunausta kansalle, niin se repäisee lööpit auki, mitä kummaa hän mahtaa oikein tarkoittaa.
aivan kuin me olisimme kokonaan kääntäneet selkämme kristilliselle uskollemme, kääntäneet selkämme Jumalan sanalle, Raamatulle, jota valitettavasti alkaa olla jo tapahtunutkin. Ja samalla se nostaa meille tietenkin kysymyksen, kuinka kauan Jumalan varjeleva, suojeleva käsi lepää kansamme ylle, jos me jatkamme tällä polulla. Minkälaisia uhkakuvia ei näy poliittisella taivaalla, ei näy taloudellisella taivaalla, näyttää vaan, että mennään yhä parempaan ja parempaan suuntaan. Joskus tämä kaikki voi olla hyvinkin pettävää. On aina hyvä muistaa, että vaikka Suomi ei ole missään maailman poliittisessa keskiössä eikä ole mikään tällaisen suurvaltakonfliktin osapuoli ainakaan välittömästi, niin meidät helposti kyllä saatetaan vetää mukaan tällaisenkin. Kun olen kirjoittanut 23 kirjaa Israelista, Lähi-idästä ja niiden ympärillä tapahtuvista asioista, niin aivan ensimmäiset, ei oikeastaan ensimmäinen, joka ilmestyi vuonna 1998, siis lähes 20 vuotta sitten, niin mainitsin siitä siinä teoksessa jotakin raamatullisia ennusmerkkejä, mihin suuntaan me Suomi olemme menossa, kun meistä on tai oli tullut tuolloin pari vuotta aikaisemmin Euroopan unionin jäsen. Laitoin tuohon teokseen infokanteen oman sähköpostiosoitteeni, ja niin kuin se kaikissa muissakin on. Ja muistan erinomaisen hyvin palautteita asioista, kun uskalsin mainita tuossa teoksessa, jonka nimi oli Petoraportti Antikristuksesta, sellainen parisataasivuinen kirjainen. Ehkä jotkut olette sen nähneetkin. Mainitsin, että minun näkemykseni ei perustu politiikkaan, vaan yksinomaan Raamattuun, että tämä tällainen luomus, Euroopan unioni, jossa me Suomi nyt olemme siis jäsen, se on, sen suuntaus on kohti liittovaltiota. Aikanaan tulee olemaan sillä oma presidenttinsä, ja rahaliitossahan tietysti jo oltiinkin. Ja aikanaan se tulee muodostamaan hyvin merkittävän sekä sotilaallisen että poliittisen yhteisön koko maailmassa. Ja sen suuntaukset ovat ja intressit tuonne Lähi-Itään. Muistan muutamia kommentteja. Sartola on ihan yhtä pihalla kuin se kuuluisa lumiukko. Ei se tiedä näistä asioista yhtään mitään. Ei se ymmärrä, että ei Euroopan unioni ole mikään liittovaltio, vaan se on tällainen valtioiden välinen löyhä liitto, jossa tietyistä asioista ollaan yhtä mieltä. Jos joku teistä sattui katsomaan muutamia päiviä sitten uutisia, varmasti katsoittekin, huomasitte varmaan, että Saksan hallitukseen sosiaalidemokraattisen puolueen puheenjohtaja ilmoitti, että vuoteen 2025 mennessä Euroopan unioni ei ole enää unioni, vaan liittovaltio. Jo toistakymmentä vuotta sitten unionilla on oma presidenttinsä. Ja se, mikä on kolmantena, se tulee muodostamaan vielä oman itsenäisen rahapolitiikkansa, eli tulee yksi yhteinen valtiovarainministeri. Eli se, mitä Raamattu on meille puhunut, ilmoittanut jo vuosituhansia sitten suuntauksesta, johon maailma ja tietenkin me eurooppalaiset tulemme menemään, niin se on totta. Se on oikeaa ilmoitusta. Ja historia, tämän päivän media kulkee vain jälkijunassa. Kun me luemme Raamatun asioita, meille ilmoittamia asioita, ne ovat ajankohtaisempia kuin huomenna ilmestyvä sanomalehti. Ja todellakin, nyt kun asetelmat ovat tällaiset kuin ovat Euroopassa, niin yhä enemmän katsotaan tällaisen yhteisen päätöksenteon suuntaan. Yksi valtio,
näiden 27 joukossa, nyt kun Britannia sitä eroaa, niin pystyy estämään koko päätöksenteon. Jo vuosia sitten todettiin ja mainittiin jo ulkoministeriöiden kokouksessa, tällainen on kestämätön tilanne. Jos meillä 25 maata haluaa jotakin ja yksi tai kaksi estää sen, niin se ei ole toimiva asia. Ei ole mahdollista jatkaa tällä tavoin eteenpäin. Kuka tahansa pienikin EU-valtio pystyy estämään minkä tahansa päätöksenteon etenemisen. Ja tätä suuntausta pyritään nyt selkeästi vastustamaan, eli mennään teoriassa demokraattisempaan suuntaan, eli enemmistöpäätökset sanelevat toimintamalli. Ja kun meillä aikanaan, jos tämä kaikkein huonoin vaihtoehto tulee tapahtumaan, että syntyy yhteisen tällainen valuuttaunioni siinä merkityksessä, että kaikkien maiden valtion velat kasataan yhteen pottiin eurobondeiksi, niin silloin me kyllä saamme sanoa kauniisti näkemiin ja kiitos omalle itsenäiselle valtiolle. Se, joka istuu sen rahakasan päällä, säätelee kyllä asioiden toimintamallu. Ja nämä asiat ovat todellakin niinkin nuoria kuin vain parin kymmenen vuoden ikäisiä ja kehittyneet viimeisten 10 vuoden aikana kohti tällaisia mahdollisuuksia. Raamattu mainitsee tällaisesta tulevasta valtiomallista. Se puhuu tällaisesta joukkoryhmittymästä, jota johtaa aikanaan henkilö, jota me raamatullisesti kutsumme antikristukseksi, ja joka sitten on nimellään Lännen kuningas tai Pohjan kuningas, millä nimellä häntä sitten halutaan, Lännen kuningas, Pohjan kuningas, eri asia. Niin tällaiseen suuntaan Raamattu on ilmoittanut, että lopun aikojen tapahtumat tulevat meitä johtamaan. Paljolta on kysymys myös siitä, miten me suomalaiset suhtaudumme Jumalan kirjoitettuun sanaan ja ohjeistuksiin. Jos se olisi meillä arvomaailman perusta, jos se hallitsisi meidän kansallista lainsäädäntöämme, jos se hallitsisi meidän politiikkojemme asenteita muihin maihin ja muihin kansoihin, me kulkisimme oikealla tiellä tai oikeammalla tiellä. Mutta kaikesta tästä olemme koko aika luisumassa pois. Emme tietenkään ole tässä valtakuntana ja valtiona yksin, vaan näyttää siltä, että tällainen suuri eurooppalainen yhteinen ajattelumalli vie meitä mukanaan vähitellen, ei koko kättä kerrallaan, vaan pikkusormesta eteenpäin aina vähitellen, mutta sen ote on tiukka. Miten me suhtaudumme Raamatun sanomaan yleisesti ja erityisesti miten me suhtaudumme erääseen toiseen kansaan, joka myöskin on itsenäisyytensä merkkivuoden äärellä, Israeliin. Ensi keväänä tuo valtio nykymuodossaan täyttää 70 vuotta. Ja yhtään ainoa rauhan päivä se ei ole tuona aikana nähnyt. Sitä uhataan jatkuvasti eri puolilta, aivan kuin koko maailman ongelmat ratkaistaisiin sillä, miten Israelin ja palestinalaisten välisiin asioihin suhtaudutaan. Se hallitsee aivan ylivertaisesti maailman mediatapahtumia, se hallitsee ylivertaisesti poliittista päätöksentekoa ja on todellakin hämmästyttävää, miten tuo pieni 7 miljoonainen juutalaiskansa on pystynyt saavuttamaan tällaisen valta-aseman median hampaissa. Ja mikä valitettavampaa, se olisi suinkaan tapahtunut positiivisessa mielessä, vaan lähes täysin kielteisessä merkityksessä. Nyt kun siellä on tapahtunut jotain hyvin merkittävää, jonka teki Yhdysvallat, niin kaikkien katseet ovatkin kääntyneet nyt syyttämään Israelia siitä, mitä Yhdysvallat teki omassa lainsäädännössään. Saimme tänä aamuna katsella, ja eilenkin jo uutisissa,
miten Göteborgissa on synagoga yritetty polttaa, on heitetty sinne polttopullo. Siellä oli silloin meneillään juutalaisnuorten tapaaminen tuolla alakerrassa. Ja tällaista vihaa, jolle ei löydy järjellistä selitystä, tuo pieni kansakunta saa jälleen kohdata. Aivan kuin natsiaika, joka 70 vuotta sitten päättyi hieman ylikin, ei olisi vielä kadonnutkaan, tai olisi kadonnut täysin ihmisten muistista, tai sille ei annettaisi siihen kuuluvaa arvoa. Holokausti oli tragedia, jonka emme milloinkaan soisi häviävän ihmiskunnan muistista. Ei koskaan enää tätä. Israelissa nämä asiat ymmärretään, ja mitä enemmän tullaan länteenpäin ja niin sanottuun kristillisyyteen, nämä asiat näyttävät yhä huonommin olevan muistissa. Mikä on meidän suhteemme tänään Israeliin? Me onnittelemme itseämme perustellusti itsenäisestä Suomesta. Saimme katsella linnanjuhlia, jossa tämä loisto oli kulminoitunut kaikkein varmaankin upeimmalla tavalla koko Suomen itsenäisen historian aikana. Vastaavasti kun Israel tulee viettämään itsenäisyyttään, niin mitä lähemmäksi tuo päivä tulee, sen voimakkaammin maailma tulee sitä vastustamaan. Meitä juhlittiin ympäri maapalloa sinivalkoisin värein eri monumenteissa. Meitä ymmärrettiin sisukkaana pienenä Suomena suuren valtavan karhun naapurina ja onniteltiin, että olemme säilyneet itsenäisenä, aivan kuin se olisi yksinomaan meidän oman erinomaisuutemme ansiota. Jumalan suojeleva käsi on todella levännyt kansamme yllä. Se on saanut johtaa meitä, se on saanut auttaa meitä. Ja on todettava samalla, että niin kauan kuin me jaksamme kristittyinä rukoilla maamme puolesta, jaksamme kantaa niitä valtiohallintomme ja yhteiskuntamme epäonnistumisia Jumalan alttarille, Herra, armahda, anna anteeksi, niin varmaankin Jumalan armo vielä ja suojeleva käsi lepää yllämme. Suuntaus vain tässäkin kohden näyttää olevan huolestuttavampaan suuntaan. Minua kauhistutti todella paljon muutamia viikkoja sitten julkisuuteen tullut tieto Kouvolasta. Olen menossa sinne huomenna pitämään tilaisuuttakin. Kuinka moni teistä on tästä kuullut, tästä Kouvolan taidekeskuksen niin sanotusta näyttelystä? Muutamia käsiä nousee ylös. Tuo taidekeskus Poikilo, joka on siis Kouvolan kaupungin hallitsema, niin siellä oli ja on edelleenkin näyttely Suomi 100 juhlavuoden merkeissä. Ja eräs sen kohokohta ilmeisesti ainakin heidän mielestään on, en tiedä millä nimellä sitä kuvaisin, taideteokseksi sen tekijä sitä itse on mainostanut, on suuri risti, jolle on naulittu vaaleanpunainen sika sädekehä päänsä päälle ja taulun nimi on Sika Messias. Tuon taulun omistaa Kansallisgalleria eli Suomen valtio. Sen tekijä on Merimaskussa siellä saaristossa, Turun saaristossa asuva Harro Koskinen niminen mies, joka tuon taideteoksen nimellä kulkevan iljetyksen sai aikaan vuonna 1969 ja joutui siitä sitten oikeuteen ja sai siitä tuomion korkeimmassa oikeudessa vuonna 1974 Jumalan pilkasta syytettynä. Ja nyt tämä sama taulu on sitten meidän valtion hallinnoiman Kansallisgallerian esille tuomana tuossa näyttelyssä.
tällaisena juhlavuonna, jolloin siellä käy valtavan paljon ihmisiä katsomassa, juhlistaako se nyt Suomen uutta 100-vuotista kunniakasta historiaa, vai onko se osoitus siitä, että nämä arvot, se arvomaailma, jonka sisällä olemme saaneet kasvaa, joka on meitä johtanut, joka on meille ollut se kaikkein arvokkain asia, Jumalan suojeleva käsi, onko se nyt poljettu totaalisesti sitten maan rakoon? Valitettavasti tämä jälkimmäinen näyttää olevan totta, ainakin siihen ei ole vielä puututtu. Olin yhteydessä ystäviini siellä Kouvolassa ja kysyin, onko sille mitään tehty. Kaupunki ei ole suostunut ottamaan sitä pois sieltä, sanoin, että se on taidekeskuksen oma asia. Ja lähetin siitä sitten meidän kansanedustajillemme parissa viikkoa sitten ilmoituksen, onko tämä nyt aivan oikein, että Suomen valtio todellakin tavallaan rahoittaa ja ylläpitää Jumalan pilkkaa, siis selkeä yksiselitteistä Jumalan pilkkaa. Siinä meidän vapahtajamme ristintyö on korvattu iljetyksellä. Hebrealaiskirja mainitsee tällaisesta hyvin perusteellisesti ja lopullisesti. Ja kansanedustajat 9 kappaletta on allekirjoittanut tuon kyselyn vastaavalle ministerille. Vielä siihen ei ainakaan julkisesti mitään vastausta tullut. Se on juuri asia, mikä nostaa meille kysymyksen, kuinka kauan Jumala katsoo, että hänen poikaansa häpäistään. Se työ, minkä hän on Golgatan ristillä tehty, on vedetty lokaan. Se on järkyttävää, etenkin kun se vielä ajoitetaan tällaisen 100-vuotisen juhlavuoden tavallaan kunniaksi. Sanon, se on häpeä koko maamme kansalle. Sama taiteilija pilkkasi myös meidän vaakunaamme Suomen lippua korvaten sen tunnetun leijonahahmon vastaavalla vaaleanpunaisella sijalla. Jotakin sellaista suuntausta, jota nyt sitten jo hyväksytään, koska Jumalan pilkka laista poistui jo jonkin aikaa sitten, niin se ei ole enää rangaistava teko. Mutta onko se eettisesti, moraalisesti, uskonnollisesti, hengellisesti oikein, sen tulisi olla jokaisen päättäjän omassa sydämessä ja vastauksena myös siihen. Israel on vastaavanlaisten asetelmien edessä ollut jo jatkuvasti. Mikään tällainen, mitä me Suomessa koemme, ei ole heille ollut historiansa aikana mikään yllätys. Heidän uskonnollisia palvelukeskuksiaan, synagogia, niitä on hävitetty, poltettu. Läntinen naapurimaamme on tässä valitettavana esimerkkinä. Siellä ei enää juutalaiset uskalla kävellä kipapäässä. Heidän täytyy pyrkiä samaistumaan kantaväestöön. No, kantaväestöstä iso osa näyttää jo tänään olevan muun verisiä kuin valkoisia. He on tietysti helpompi samaistua heihin. Mutta joka tapauksessa tällainen suuntaus jo niin sanotussa kristityssä länsimaissa Israelia kohtaan on jo hälytysmerkki. On hyvä muistaa, että hän, joka Israelia vartioitsee, ei torku eikä nuku. Hän on pitävä kansastaan huolen, ja halutaan me sitten olla asiasta mitä mieltä tahansa. Israel on pyrkinyt todella saamaan itsenäisyytensä tueksi ja takumieheksi myös ympäröiviä kansoja. Se ei ole onnistunut. Vain kahden kohdalla on rauhansopimus. Se on pyrkinyt saamaan kansainväliseltä yhteisöltä tunnustusta. Se ei ole sitä saanut. Valtio on itsenäinen toki, niin kuin me suomalaisetkin olemme itsenäisiä.
Israelia kohdellaan kuitenkin kuin jotakin paaria valtiota, jotakin jonkalaista ei soisi olevan täällä maan pinnalla. YK:ssa nämä asiat ovat olleet jo niin järkyttävän monesti esillä. Luulisi niihin jo pikkuhiljaa vähitellen niiden päättäjiä, jotka ovat mukana noissa päätöksentekoprosesseissa, alkavan ymmärtää, että ei kaikki voi olla yhden pienen ryhmän syytä, kun koko maailma on sitä vastaan. Poliittista historiaa voisin kertoa teille paljon, niin kuinka monta valtiota tai ryhmittymää, ei-itsenäistä ryhmittymää maan päällä on noin 100, jotka ovat etsineet itsenäisyyttään jo monin eri tavoin vuosikymmenien ja satojen aikana. Vain yksi näyttää olevan ylitse muiden palestinalaisryhmä, jolle on annettu kaikki mahdollinen tukivalta, kaikki mahdolliset elementit toteuttaa oma tahtoaan, ja se tahto on juutalaisvaltion hävittäminen. Ja tällaista prosessia yhteiskuntamme, siis sen suuret kansainväliset toimijat, YK ja Euroopan unioni, tällä hetkellä ajavat eteenpäin. On kuitenkin hyvä muistaa, että ne asiat, mitkä ovat Raamatussa ilmoitettu koskevina Israelin kanssa, myös meidän tulevaisuuttamme tietyssä merkityksessä, niin ne myöskin toteutuvat. Jumalan sana toteutuu, tekisi mieli sanoa, jopa kiusallisenkin tarkasti, monenkin mielestä varmaan epämiellyttävän kiusallisesti. Tuo kansakunta joutuu taistelemaan olemassaolostaan tänäänkin, vaikka se on itsenäinen kansakunta. Sitä ympäröivät ryhmittymät ovat nekin samaisen YK:n jäsenvaltioita, allekirjoittaneet samat YK:n perussopimukset, jotka kieltävät aseellisen konfliktin toista YK:n jäsenvaltiota kohtaan. Mutta mitä tulee Israeliin, näillä ei tunnu olevan juurikaan merkitystä. Raamattu on ilmoittanut meille kristityille, jotka otamme siis Raamatun vakavasti, ilmoittanut meille useita eri asioita, useita eri toimenpiteitä, miten meidän tulisi suhtautua Israeliin. Minä en ole minkäänlainen Israel-fani, jos joku ajattelee, että minä olen henkeen ja vereen hyväksyn kaiken, mitä juutalaisvaltiossa tehdään, mitä juutalaiset tekevät, niin näin asia ei ole. He ovat pelastuksen näkökulmasta täsmälleen samalla lähtöviivalla kuin kuka tahansa muukin kansakunta siis, ja myöskin ihmisinä. Ei juutalainen pelastu siksi, että hän on juutalainen, eihän pelastu siksi, että hänen esivanhempansa ovat antaneet meille Jumalan hengen vaikutuksesta Raamatun. Pelastuksen näkökulmasta kaikki ovat yhdellä samalla lähtöviivalla. Ei ole mitään kahden liiton teologiaa, ei ole mitään, eikä ole myöskään olemassa mitään korvaavaa teologiaa siten, että nykyinen seurakuntamalli, joka on 2000 vuotta vanha, olisi korvannut Israelin Jumalan omaisuuskansana ja sen eskatologisissa lopunaikoihin liittyvissä vielä toteutumattomissa tapauksissa kokonaan. Se ei ole Raamatun kokonaisvaltaisen ilmoituksen mukaista. On todella ikävää seurata myöskin meidän Euroopan unionimme toimintaa, jossa me suomalaiset olemme osa, halusimme tai emme. Se ei ole uskon eikä tahdon asia, se on tosiasia tällä kertaa. Ja se on ollut sitä ihan yli 20 vuotta. Ja me olemme osanamme hyväksymässä tiettyjä Euroopan unionin liittyviä toimintamalleja, jotka kohdistuvat täysin väärin perustein myös Israeliin. Minulla on erittäin hyvät yhteydet tuohon maahan sen eri päättäjiin,
eri hallintoviranomaisiin monellakin osa-alueella. Ja sain sieltä käsini tässä syksyllä heidän koulukirjojensa uusinta sisältöä. Siis niiden koulukirjojen sisältöä, joista mekin suomalaiset jokainen rahoitamme omalla pienellä osallamme Euroopan unionin välityksellä. Ja ne ovat todellakin historiaa mullistavia. Ne kirjoittavat historian täysin uudelleen. Ne kirjoittavat Raamatun täysin uudelleen siten, että Raamattu ei puhukaan Israelin kansan historiasta, vaan se puhuu pelkästään palestiinalaisen kansan historiasta. Ja kehottavat suoraan tällaiseen suuntaukselliseen kansanmurhaan, vihapuheisiin, ja lapsia kiihotetaan ja opetetaan jo alakoulusta asti toimimaan tällä tavoin. Mä oon ystäviä tuolla unionin piirissä niinkin paljon ja tiedän, että unioni on tällä hetkellä hyvinkin sekasortoisessa tilassa, miten suhtautua Israeliin. Noin kolmannes suurin piirtein tuosta vajasta 800 mepistä. Ne kannattaa joko asiallisesti tai kuitenkin on Israeliin objektiivisesti suhtautuvia. Ja yhtäläinen toinen kolmannes on täysin Israel vastainen. Huolimatta mistään loogisista perusteluista, huolimatta mistään tosiasioista, he eivät hyväksy Israelin toimia, eivätkä käytännöllisesti edes sen olemassaoloa. Ja tähän väliin jäävä noin 40% ei tiedä, mihin suuntaan kulloinkin sitten äänestyksissä kallistuisi. Tämä koko unioni, kun aikanaan tulee muodostumaan yhtenäiseksi, toimivaksi elimeksi ilman yksittäisten valtioiden toimeenpanovaltaa, niin silloin me suomalaiset olemme myös mukana niissä päätöksenteoissa ja toimissa, jotka ovat suuntautuneet joko suoraan tai välillisesti myös Israelia vastaan. Raamattu kehottaa meitä siunaamaan tuota kansaa, ei hyväksymään kaikkia sen tekoja. Ei Jumalakaan niitä kaikkia ole hyväksynyt, vaan on monestakin eri syystä hajannuttanut heidät vuosituhansien, lähes kahden vuosituhannen ajaksi, mutta palauttanut myös takaisin. Meidän tehtävämme on kuitenkin kristittyinä seistä niiden ilmoitusten takana ja nojata niihin ilmoituksiin, jotka Jumala on selkeästi osoittanut meille kristityille. Niitä on kymmenittäin ja kymmenittäin Raamatussa. On myös selkeitä ohjeita ja opastuksia, miten tulee käymään aikanaan niille, jotka suhtautuvat kielteisesti, negatiivisesti tai suorastaan vihamielisesti hänen kansansa. Lohduttakaa, lohduttakaa minun kansani, sanoi Herra teidän Jumalan. Jesaja 40, siinä kaksi ensimmäistä jaetta. Tähän liittyvä profetallinen kokonaisuus jatkuu kylläkin vielä eskatologisella huomiolla. Se on kuitenkin osoitus siitä, että meitä suomalaisia, meitä kehoitetaan siunaamaan ja lohduttamaan hänen kansansa silloin, kun se todella tarvitsee siunausta ja lohdutusta. Se on tilanteissa, jossa jo juutalaisetkin, jotka perinteisesti suhtautuvat kristittyihin varauksellisesti. On tällä hetkellä tilanteessa, jossa myös tuon valtion johtajat, johtohenkilöt, ministerit alkavat ymmärtää, että ketkä ovat heidän todellisia ystäviä. Muistelen aikaa tuon toisen intifadan jälkeen.
se alkoi vuonna 2000 ja kesti siinä kolme ja puoli vuotta. Muistelen aikaa, jolloin kävimme tuolloin tuossa maassa. Saimme katsoa siellä tyhjiä katuja. Hotellien parkkipaikat olivat tyhjinä. Kauppojen ikkunoissa luki alennukset 70-80, auttakaa meitä. Oli sydäntä särkevää todellakin nähdä, miten tuo kansa, joka on riippuvainen yhdestä päätulonlähteestä ja turismista, oli ajettu tilanteeseen, jossa he pyysivät apua. Ja kun se lopulta sitten tilanteet kääntyivät, intifada loppui, alkoivat paremmat ajat, saatiin jonkinlainen konsensus aikaan palestinaisryhmittymien kanssa, niin silloinen Israelin turistiministeri mainitsi 2004 huhtikuussa muistaakseni, me olemme selvinneet tästä valtavasta katastrofista juuri ja juuri. Ja me saamme kiittää siitä yksinomaan maailmalla olevia kristittyjä ystäviä. He eivät saaneet apua arabimailta. He saivat apua heiltä, jotka nojasivat Raamatun ilmoitukseen, Jumalan sanaan ja toimivat niin. Muistellaan erästä liikettä, jossa kävin tuolloin. Ostin muutamia Israelin lippuja. Se oli Ben Yehudalla. Ja oli todellakin ainoa asiakas, tai se joku meidän ryhmästä me ollaan mukana. Ja sitten kävi siellä sitten 3-4 vuotta myöhemmin ja tuo kauppias muisti mut vielä oikein hyvin ja sanoi, että olit yksi niistä, jotka pelastivat meille. Nyt Israelin pääministeri tunnustaa aivan avoimesti, että meidän kristityt ystävämme ovat ne, jotka ovat meidän, tai kristityt maailmalla ovat todella meidän ainoita todellisia ystäviä. Kun me lohdutamme heitä silloin, kun he tarvitsevat lohdutusta, me siunaamme heitä niin kuin Jumalan tahto on. Rukoilemme heidän puolestaan, että peite nousisi heidän silmiltään. Ja ymmärrämme samalla, että kaikki ne vielä toteutumattomat profetiat, jotka liittyvät myös Israelin kansan ja Jumalan väliseen suhteeseen, ne odottavat vielä täyttymystä. Vielä he kulkevat se hengellinen peite silmillään. He eivät näe, eivät tunnista Messiasta. He odottavat häntä saapuvaksi ja perustamaan milleniaalisen tuhatvuotisen valtakunnan. Puhun näistä tuossa toisessa osiossa hieman laajemmin. Kuitenkin meidän tehtävämme kristittyinä, Raamattuun tukeutuvina, Jumalan sanaa uskovina kristittyinä, meidän tehtävämme on seistä niiden Jumalan ohjeistusten takana, jotka hän on meille näistä asioista ilmoittanut. Siunaaminen ja lohduttaminen, missä muodossa se sitten toteutuukin, ja niin se kuuluu meidän tehtäviin. Eikä se ole kaupan käyntiä Jumalan kanssa. Jotkut voisivat ajatella, että okei, mä siunaan Israelia, vaikka mä siitä tykkääkään yhtään, vain siksi, että Jumala on luvannut palkita minulle sitten moninkertaisesti sen, mitä minä uhraan tuon kansan hyväksi. Ei Jumalan kanssa käydä kauppaa. Jumalalle ollaan kuuliaisia, uskotaan ja totellaan hänen sanansa. Hän on vastavuoroisesti pitävä omista lupauksistaan huolta. Israelille on vielä edessä vaikeat ajat. Jostain syystä Jumala asetti minulle tällaisen tehtävän, johon en ole koskaan halunnut, enkä pyrkinyt, enkä edes tiennyt, että tällainen tehtävä on edes olemassakaan, kuin mitä tällä hetkellä teen. Koko uskon tulon ajan olen toki ollut kiinnostunut profetioista, olen kiinnostunut, miten Raamatun profetiat kehittyvät eteenpäin,
ja niissä Israel ja Jerusalem ovat olleet äärimmäisen tärkeitä elementtejä ja ovat edelleenkin. Mun pääasiallinen tutkimukseni alkoi ilmestyskirjasta seurakunnan tehtävästä ja yksittäisen kristityn vaelluksesta Jumalan pyhän hengen vaikutuksesta seurakuntiin. Ne ovat tutkimusaiheita, joita olen tehnyt yli 20 vuotta. Ja sitten 22 vuotta sitten, 1995, oltiin silloin vaimoni kanssa tuolla Espanjassa turistityössä. Yhtäkkiä Jumala sitten pisti mulle tämän Israelin työn aivan, ikis mieli sanoa, kuin salama kirkkaalta taivaalta. Eikä huomannut kysyä, että olisiko kiinnostunut tästä. Hän otti tavallaan niskasta kiinni, käänsi tämän suunnan ja on siitä eteenpäin sitten pitänyt kyllä hyvin voimakkaasti esillä, että mun täytyy kulkea tätä tietä, jonka hän on mun ohjannut ja avannut. Ja se on todella ollut hengellisesti rikasta aikaa. Siinä on avautunut Raamattu aivan uudella tavalla. Eskatologia, siis tämä lopun aikojen tapahtumajärjestys, se on avautunut aivan uudella tavalla, kun siihen on tullut myös Israelin kansa siinä merkityksessä mukaan, joka Raamattu sitä ilmoittaa. Olen saanut tutustua valtavan määrään uusia ihmisiä diplomaattitasolla alkaen ja ministeriöitä myöskin täältä Suomen hallituksesta, vaikka mä niitä sellaisena niin ihmeellisenä asiana pidän. Heillä on annettu myös tehtävänsä ja mielenkiinnostunut siitä, miten he tuon tehtävänsä hoitavat. Ja pyrkinyt pitämään esillä monessa eri yhteydessä raamatullista näköalaa myös meidän Suomen suuntautumiseen ja suhtautumiseen Israelin kansaan. Tuntuu välillä, että tekisi mieli siterata Johannesta, että olen kuin huutavan ääni erämaassa. Kovin monta meitä ei tällä hetkellä Suomessa ole, jotka puhuvat asioista niiden oikealla nimillä. Nyt kerron teille niin kuin itse asiat raamatullisesti ymmärrän. Ja mulla on myöskin annettu, Jumala on antanut mahdollisuuden pitää näitä asioita esille. Olen täysin riippumaton eri uskontosuunnista, enkä vaikka olen vapaakirkon pastori, niin se ei sunkaan sanele minun opetuksellista materiaaliani eikä opetuksellisia lähtökohtia. Niissä yksinomaan Raamattu ja sen tulkinta on ainoa lähtökohta. Ja tämä on ollut sellaista hengellisesti rikasta aikaa. Olen saanut käydä myös muualla. Olen Ruotsissa usein vieraillut ja pitänyt näitä asioita esillä. Latviassa pari kertaa, Espanjassa, Virossa. Ja mitä enemmän olen tavallaan poikki teloin ollut yleiseen julkiseen mielipiteeseen Israelin asioista, toisin sanoen puhunut asioista raamatullisen ohjeistuksen mukaan, sen paremman vastaanoton aina saa. Jumalan sana on, se on terävämpi kuin kaksiteräinen miekka, niin kuin sitä symbolisesti sanotaan. Ja kun me kristityt yhdessä kaikki, ja pidämme uskollisesti kiinni niistä opetuksista, jotka meille on annettu, niistä kehotuksista, jotka meille on annettu, sekä omaa vaellustamme että suhtautumistamme Israeliin, niin te voitte, voisin sanoa, takuuvarmasti löytää elämästänne suuria Jumalan siunauksia ja sen eri osa-alueita. Vääriä mielikuvia lietsotaan tällä hetkellä Israelista aivan liikaa. Ja itse asiassa juutalaisetkin ovat näissä asioissa, tekisi mieli sanoa, koko lailla hakoteillä. He ovat hakoteillä siksi, että he eivät tunnista Jeesusta nasaretilaista messiaksi. Tunnen heitä niin tavattoman monta. Olemme runsaan vuosikymmenen ajan, saaneet käydä yksissä samoissa tilaisuuksissa, komiteoissa, eri kokouksissa ja keskustelleet paljon näistä asioista, niin tämän päivän keskiverto juutalainen ymmärtää Raamattua todella vähän.
hänen ajatusmaailmansa, nyt en puhu ortodokseista, siis Israelissa olevissa ortodoksijuutalaisista, vaan näistä Euroopassa ja länsimaissa olevista ortodoksijuutalaisista, jotka ovat enemminkin tapojensa vankeja ja tapojensa orja kuin, että he uskoisivat Raamatun sanaan kirjaimellisesti myös oman kohtalonsa ja tulevaisuutensa näkökulmasta. He odottavat tänään Messiastaan. He odottavat montaa eri tapahtumaa vielä, joiden pitää täyttyä. Kaiken kaikkiaan se on uskon pienen uskonnollisen osan tällainen näköala tulevaisuuteen. Eniten he pelkäävät kuitenkin sitä, mitä heidän ulkopuolella olevat valtionsa, heitä ympäröivät ryhmittymänsä, heitä kohtaan suunnittelevat. Täysin perustelustikin, sillä se on todellakin hämmästyttävää, miten tuo pieni valtio, 7-7 miljoonaa juutalaista, on voinut saada aikaan sellaista sydämen tykitystä 3,5-400 miljoonan arabin, heitä ympäröivän arabin sydämissä, että he vain pelkäävät tätä pientä ryhmittymää. He uskovat eri tavalla, heitä ympäröivät valtiot, heidän ajattelumallinsa, siis islamilainen ajattelumalli, se on jotakin aivan muuta kuin mitä meille Raamattu opettaa. Se opettaa käytännössä katsoen täysin vastakkaista teologiaa kuin mitä me Raamatusta löydämme ja miten Israelin kansa suhtautuu omaansa. Ne ovat näitä suuria uskonnollisia jännitteitä, joiden puitteissa ja joiden ympärillä tuo Lähi-idän tämän päivän politiikkakin pyörii, ja jotka sitten määrittelevät myös niitä toimintamalleja. Tämä itsenäisyys, joka heillä on pian täyttää 7 vuosikymmentä, siis nykymuodossaan, se on heille kuitenkin jotakin sellaista profetioiden täyttymystä, jonka he löytävät 2600-2700 vuotta vanhoista Jumalan ilmoituksista. Heidät on palautettu tuohon maahan ja heitä ei enää sieltä revitä pois. Ja kristittyjen länsimaiden tulisi tiedostaa nämä tosiasiat. He ovat selvinneet 1,5-7 eri sodasta täysin käsittämättömällä tavalla. Ilman Jumalan johdatusta, ilman hänen profetioidensa täyttymysten toteutumista se ei olisi ollut mahdollista. Niin monasti täysin ylivoimaiset valtiot ovat olleet heitä tuhoamassa ja aina yhtä monta kertaa epäonnistuneet. Se, että vielä heidän täytyy yrittää yhden kerran, on sekin täysin Raamatun mukaista. Pelkästään Israelin kansaan tulee vielä kohdistumaan yksi suuri Arabian ja Israelin välinen sota ja sen jälkeen vielä kuokin sota, joka on sitten eskatologisella näköalallaan aivan oma luokkaansa. Ne ovat asioita, jotka on Raamatussa meille ilmoitettu jo vuosituhansia sitten. Ja voisi ajatella, kun me nyt Suomikin on tällaisessa, sanotaan vielä ainakin kristityn nimellä kulkevassa asemassa, että ne vaikuttaisivat myöskin meidän kansalliseen päätöksentekoomme siten, että Raamattu ohjeistaisi meidän päättäjiämme toimimaan myös Israelin kansan suhteen tietyllä oikeudenmukaisella tavalla. Ja ikäväkseni, kuten varmasti on jo käynyt selvilläkin, suuntaus näyttää olevan aivan toisenlainen. Israelin kansaan on kohdistunut Jumalan ilmoituksia, profetioita, sellaisia, joissa kuitenkin, vaikka monet ovat vielä fyysisesti toteutuessaan hyvinkin raskaita ja vaikeita aikoja, niin kuitenkin siellä lopussa heille koittaa se kirkas aamunkoi ja Jumalan ja heidän välinen hengellinen suhteensa ennallistuu.
Jumala on sitoutunut sanassaan Israelin kansan hyvin voimakkaasti. Yhtä lailla hän on sitoutunut poikansa ristikuoleman kautta kristilliseen yhteisöön. Meillä molemmilla on omat selkeät tehtävämme, omat selkeät ajoituksemme tehtävän suorittamiseen. Mutta se, ne kaikki lupaukset ja sitoumukset, jotka Jumala on Israelin kohdalle asettanut, niin niiden tulisi olla meidän ja meidän päätöksentekoamme ohjeistavia asioita. Raamatusta en ole mistään löytänyt, että Jumala olisi esimerkiksi sitoutunut yhtä voimakkaasti meihin suomalaisiin, kun hän on sitoutunut Israelin kansaan. Kuitenkin me olemme saaneet nauttia hänen suojeluksestaan, varjeluksestaan, ja rukouksemme varmasti tänään on, että hän myös jatkaisi pitämällä tuon suojelevan kätensä kansamme ylle. Mutta jos tämä meidän kansamme hengellinen suuntaus jatkaa tätä menoa, niin pelkään, että tuo käsi otetaan meidän päältämme pois. Ja me saamme kokea jotain sellaista, jota kukaan ei varmastikaan haluaisi. On hyvä muistaa, että hän on kuitenkin pitävä omistaa huolen. Kun eskatologia siis oppi lopun ajoista liittyy myös seurakunnan kohtaloihin ja tuleviin asioihin, tuossa alkurukouksessa taisi tulla jo tällainen, ei lipsahdus, vaan maininta, että meidät otetaan täältä tuuliin ja pilviin ennen kuin nuo ilmestyskirjassakin olevat tapahtumat kohdistuvat ihmiskuntaan, niin se tarkoittaa sitä, että hän on vievä meidät turvaan. Siis ne, jotka ovat sitoutuneet Kristukseen, jotka hän on omalla ristin kuolemallaan sovittanut, joihin on sen perusteella painettu myös tuo luvattu pyhän hengen sinetti. Ei hän omiaan hylkää, kuten hän ei hylkää Israelin kansaakaan, mutta tietyt toimintamallit, tietyt ohjeistukset ovat kuitenkin niitä, joiden kanssa meidän tulisi elää, joiden tulisi ohjata myös meidän elämämme ja meidän suhtautumistamme myös juutalaiskansaan. Toivon ja uskon, että me kaikki sitoudumme siihen, mitä Jumala on meille ilmoittanut. Me ojentaudumme sen mukaan, niin kuin sana meitä kehottaa, ja että meistä tulisi myös sanan tekijöitä, eikä vain sen kuulijoita. Jatkamme tuossa kahvin jälkeen sitten näillä hieman Israelin liittyvillä asioilla lähemmin. Kiitoksia. Kiitoksia Pekka tästä. Amen. Me lauletaan tässä välissä laulu ja kerätään sen aikana vapaaehtoinen uhrilahja Jumalan valtakunnan työn hyväksi. Voiko sieltä Teresa ja Anna tulla myös? Mutta tehdäänkö niin, että noustaan ylös ja rukoillaan hetki tässä yhdessä? Kiitos, Jeesus, Jumalan poika. Kiitos, Herra, siitä, mitä jaoit Pekan kautta tässä hetkessä. Ja erityisesti, Herra, sä näet tämän Suomen kansan ja tuon tilanteen, mikä siellä Kouvolassakin on. Isä Jeesuksen nimessä me rukoillaan ja pyydetään, että ilmesty. Isä, niin kuin roomalaiskirjeessä, että jos vihamiehesi niin kuin käy sun kippuun, niin anna sijaa Jumalan vihalle ja kostolle, että ruoki ja juota häntä. Niin sinä koko ajan tulisi ja hiiliä hänen päänsä päälle. Isä Jeesuksen nimessä me pyydetään ja rukoillaan, että ilmesty. Isä Jeesuksen nimessä laita taidemuseon tai mikä se onkin johtajat, niin laita ne tulisille hiilille, että ne
eivät voi nukkua yöllä eikä päivällä, eivätkä saa rauhaa, että tuo iljetys sieltä poistuu. Jeesuksen nimessä, Isämme, rukoilemme, että toimii. Ja Isämme, pyydetään ja rukoillaan yhdestä sydämestä, että armahda meitä, armahda tätä Suomen kansaa. Isä, Jeesuksen nimessä, jos tämä maailman ihmiset menevät pimeyteen, niin Isä, kiitos, että sä autat meitä, että vaikka se on ensisijaisesti Israelissa lupaus, niin että kansa ei valitse pimeys, mutta nouse, ole sinä kirkas. Kiitos, että me voidaan omistaa tämän myös tälle seurakunnalle ja meille toinen toisillemme. Että Jeesuksen nimessä, ole Jumalan mies, ole Jumalan nainen, nouse tässä lopun ajassa. Kiitos, Isä. Puhumatta oleminen, hiljaisuuskin on toimintaa. Mutta se ei ehkä ole oikea tässä ajassa, vaan Herra, kiitos, että sä nostat meidät, sä varustat meidät, sä puhallat meihin Pyhän Hengen tulen ja voiman. Isä, kosketa tässäkin hetkessä. Kiitos, että ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Herra Sebaot. Jumalan Hengen voima, tulkoon sinulle. Ole rohkea Jumalan mies ja nainen. Hallelujaa. Jeesus, siunaa kansaasi Israelia. Armahda Israelia. Aivan niin kuin jotenkin vasta sitten, kun tuo kansa nöyrtyy ja tekee parannuksen, aivan tämä Suomen kansa, sitten ne Jumalan todelliset asiat alkavat edetä. Ja tätä parannuksen armoa me rukoilemme Israelille ja tälle Suomen kansalle. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä. Jeesus, siunaa tämä kannettu uhri. Amen. Ja tosiaan tämän laulun jälkeen niin on kahvitilaisuus tuolla. Ja haluatko sanoa jotain tästä kirjaa? Ja todellakin tuo on aivan uusin teos ilmestynyt, johon oli kuukausi sitten tuo SOS, eli Pelastakaa sielumme, joka on todellinen hätähuuto ihmiskunnan, kristikunnan puolesta toimimaan siten, että hukkuva maailma saisi kuulla asiat myös evankeliumin kannalta niin kuin ne ovat. Ja siellä on myös vanhempaa kirjallisuutta. Se on, nyt mä hiukan kehun itseään, sallitaan. Se on Suomen parasta hengellistä luettavaa. Ei siksi, että mä itse sanon niin, vaan siksi, että kansa on sitä mieltä, koska mut valittiin aikanaan Suomen parhaaksi kristilliseksi kirjailijaksi. Ja sitä vaalia tai sitä äänestystä ei ole sen koommin uusittu, joten olen vielä tuon jo kyllä. Meillä kyllä, kyllä kansa tietää, eikö tämä ole sellainen vanha slogan. Mutta todellakin sitten siellä on mun vaimoni kortteja, ne ovat aivan upeita käsintehtyjä taideteoksia. Hän tekee paljon kauemmin tuommoista yhtä korttia, kun mä kirjoitan sen lukukappaleen uuteen kirjaan. Se on semmoista pientä tipeilystä, jota ei mun, siis mä en pysty siihen olla. Kirjan kirjoittaminen on paljon helpompaa kuin tuommoista korttien täytäminen. Mutta todellakin niistä kaikista menee kymmenys isäntyöhön tiedoksenne, että kannattaa hankkia, niin siellä on edullisia tarjouksia. Ja maksaa voi joko pankkikortilla tai käteisellä, kumpi sitten käytyy. Nyt kannattaa käyttää hyväksi ja ennen kaikkea sitten piste näihin päälle. Näihin kirjoihin saa henkilökohtaisen signeerauksen, joka nostaa kirjan arvoa sitten välittömästi aivan uusiksi. Käyttäkää tilaisuutta hyväksi. Joo, aamen. Tutustukaa noihin kirjoihin ja ostakaa ja jutellaan tuolla kahvilla ja tutustutaan toisiimme. Ja tosiaan kolmelta alkaa seuraava osio ja mielenkiinnolla odotamme, Pekka, mitä sieltä Lähi-idästä on kerrottavaa ja Israelista. Aamen. Nyt tämä laulu 1.7.5 tuosta keltaisesta. Ja tämän laulun aikana vapaaehtoinen uhri Jumalan valtakunnan hyväksi. Aamen.